No niin, joo. Meikäläinen etsiä, tervetuloa tän uuden videon pariin. Eli tänään me pelaillaan vähän tätä Ranked Skywarsia. Joo, aloitetaan nolla ratingista, koska hommahan on siis se, että tää on muutaman päivän pois käytöstä tää pelimuoto syystä, että siihen tuli jotain päivityksiä. Eli nyt scoutissa on huonompi toi ase. Ja aha. Pienempi chanssi saada timantteja noista, tai tuplatimantteja. Ja joo. Aha. Mitä nyt? Joo. Semmonen. Joo, en oo pelannut rankkeli vähän aikaan tässä. Eikö? Joo, semmonen peli. Ekaks peliks toi oli ihan hyvä. Joo, mennään uuteen. Mennään uuteen, kun tästä päästään lobbyyn. Käydään avaa loot chesti itseasiassa tässä välissä. Vähän lagaa jostain syystä, mä en tiedä mikä siinä on. Vähän lagaa ja avataan loot chestiä. Katsotaan mitä sieltä saadaan. Okei, Victory Dance ihaa. Mä en tiedä, oliks mulla se jo. Otetaan 10 000 cosmetic tokensia. Okei. Noni. Me saadaan kohta uusi Victory Dance. Käydäs kattoo äkkiä tuolta My Cosmetics. Ja vedetään Projector Trails sit. Eikä mikähän on kallein, mikä mulla on. Fire varmaan. White mode. Pidetään toi. Vertin nyt se uusi Victory Dance tähän. Katsotaan mitä siitä tulee. Koitetaan päästä johonkin 100 ratingiin tän videon aikana. En usko, että me päästään, mutta aina voi yrittää. Sille. Se muuten inhoan tätä mappia. Oho. Se meni hyvin. Okei, mulla on 50 ratingia. Eiköhän me 100 päästä aika nopeaa. Joo, meillä on 69 povi. Näillä asetuksilla mennään ja päkki on joku yellow 128x. Joo. Otetaan nää timantit tästä äkkiä, koska meillä on muuten niin superhuonot kamat, että... Joo, eli me saatiin taas... Tällä kertaa 6 saatiin raita, niin eikä tähän niin mitään. Mennään midiin ja ottaa sieltä jotain parempaa kamaa meille. Miks ei kukaan käynyt midis? Ottamas ne chestejä. Mennään sitten tässä meidän saarella ja katsotaan mitä me saatiin. Okei, prottu 1. Housuut. Ei kengät, anteeksi. Me ei saatu itse asiassa oikeesti mitään mielenkiintoista siellä. Niinku waterpocketin lisäksi ei oikeesti mitään. Jeesus. Se voi olla näin huono. Valikoima. No me voitais mennä tappaa tää tyttö. Tai joku armoreri. Aukaas sieltä tulee tyyppi. Joo, tuolla on timanttifullit. Nui fightaa nyt. Olisiko... Okei, okay, nä... No. Se oli semmonen. Ouch. Okei. Okay.
joudutte aika lovelle tuossa. Meillä loppuu heitettävät asiat. Ei kumpaakaan tulla mitään. Voi vihtu. Se johtuu varmaan siitä, että kumpikaan ei ollut siinä enää. Ei, nyt me ei enää päästy kyllä. Olisiko silloin, silloin olisi varmaan ollut vielä yksi PR. Okei, tossa ei ollut mitään järkeä tossa pelissä, oli vähän turha. Turha peli. Ei vitsi tää on. Tykkää yhtikäs yhtään tästä. Joo, otetaan tästä. Vähän dimintejä. Okei, 9 timanttia vertaan chestplate pittelemme tosta. Tosta noin noin. Okei, jolla on toi lightning effekti. Okei, perfect. Okei, tää jiha on ihan turha. Ihan turha. Win effekti, come on. Jee. Yeah. Okei, tää on huono moppi, mä en tykkää yhtään. En yhtään. Miks mulla tulee näitä huonoja moppeja koko ajan? Ihan siis, ihan koko aika. Okei, nyt saadaan siis splitti. Jos ei täältä tuu. Okei, täältä tuli host, elikkä me ollaan nyt aika stacked. Hetkinen, tossa on crafting table. Onko hän näissä kaikissa moppeissa crafting table jossain päin saarta? Ihan varma. Okei, tästä saadaan chesti meille. Okei, no. Se oli sen. Aha, se koitti tehdä tätä trappia varmaan. En tiedä. Joo, mutta on tämmönen chilli video vaan oikeasti, että en mä jaksa editoida tätä tai mitään, mutta mä vaan pelailen tästä sen. Silleen hyvin rennosti. Kasuaalisti. Kyllä me saatiin kypäreä, eli tähän chestiin. Eikä siinä 7 sekkaa vielä speedii. Keikä. Se oli sille aika suht helppo. Paljonkohan meillä on reitingi nyt? En tiiä. Koittaa päästä johonkin 1000 reitingiin. Niinku ei nyt tässä videossa, mutta niinku ylipäätään koitan päästä. Niinku season loppuun mennessä. Eiköhän se ole ihan mahdollista.
Mehän, ei mä heittänyt sinne. No ei kai tässä mitään erikoista sille. No, nyt mennään. Ah, silläkin oli pärli. Tekee. Rip meidän hepoin. No, se oli vähän ehkä haastavampi peli. En tiedä. Okei. Okay. Meillä on Ranked Rating 2.5. Joo. Joo, ei me tota verta. Me vedetään nyt 300 ratingiin tää. Ruojankin lopettaa itseasiassa pelotasakkiin. Hypätä toiseen mappiin. Tää on ehkä vähän parempi. Tästä käy tykkää. Pitäisikö mun tehdä joku mouse and keyboard sounds Ranked Skywars video? Tai niinku mouse cam. Ihan suht helppoja pelejä on ollut tähän mennessä, niin pieni reittikin vielä, mutta näin niinku tästä vaikenee aika reippaasti vielä. Ja joo, en oo mikään erityisen hyvä kyllä pelaajakaan, mutta niinku silti, jos työttä mulle pärjää, niin. Ouch. Okei, lol. Se oli siinä se peli. Mä sain molemmista tapoa vielä. Sainko? Mä sain oikeesti molemmista vielä tapoa. Vedetään vielä yksi peli tähän. Päätteeksi toi oli niin koominen. Joo. Mihinköhän tota... Ristikillä me tavoiteltais nyt. Pitäisikö niinku goldia vai... Miten nää menee, mä en edes tiedä. Okei, mä saan nyt ihan semihyvätkamat, koska meillä on niinku... Tuosta noin, varaa tähän näin, kamat meille, sitten toi noin, toi tuohon noin, toi tuohon noin, toi tuohon noin, toi tuohon noin, toi noin, ja sitten mennäänkin ihan pirkulelluja. Okei, näitä ei ole otettu vielä, mikä ihmeen kämppis, eli tää on. Mennäköhän nää oikeesti kämppii koko peli omilla saarillaan. Miks tää huomaa, että mulle ei lähde HV:tä ollenkaan? Vähän intensiivisempaa fightia. Yes. GG. GG. Se oli semmonen. Gold Division 89 rating ahead. Okei, okay. Se oli aika helppo peli.
Ne on kaikki ollut aika helppoja pelejä. Mä uppaan tämän videon tästä suoraan melkeinpä Rogue Redemption tässä välissä. Ja silleen, niin toivottavasti tykkäsit, jos yhtään tykkäsit, etkä tykkäsit, että tilutkaa kyllä myös niin, että on vielä tehnyt. Ja me nähdään seuraavassa videossa ja voitaisiin tehdä rankkeria lisää. Niin joo, ei mulla muuta. Seuraava video asti. Ciao.